All right. Sirja, hei tervetuloa tänne tuota, artlab Art Lab Studio Vallilaan artistikaaripodcastiin. Mahtavaa, että pääsit paikalle Kiitos. tänne tuota, huoneeseen näin hienona kesäisenä <laughs> päivänä. Kiitos kutsusta. Se hei, Ihan tota, mennään heti sen kummemmin tota, viivyttelemättä suoraan asiaa. Tota, miten niin kuin, mikä sun ensikosketus on musiikki? Miten sä oot, tota, mitä sä muistat, miten niin kuin, musiikki on tullut sun elämääsi? No varmaan siis osalta jo niin kuin vanhempien kautta. Mun vanhemmat on balettitanssijoita, niin tuli istuttua oopperan orkesterimontussa jo aika pienestä. Se on varmasti vaikuttanut tosi suuresti siihen. Ja sitten, ota, sitten mä valitsin itse viulun. Se oli mun mielestä kaikista kaunein ja hienoin soitin ja halusin sitä alkaa soittaa neljä, tai pääsin sitten musiikkiopistoon 5 vuotiaana ja sitten siitä oikeastaan sitten sillä tiellä ollaan edelleen. Öö, olisiko jotain muuta? No varmaan ensi kos oh, joo, kosketukset ja se on sellainen, mistä on niin kuin ensimmäiset muistikuvat. Joo. Muistatko sä yhtään, että koska sä oot tehnyt ensimmäisen biisin? No siis siinä on sellainen, että mä en muista sitä, mutta mä tiedän, että siitä on olemassa, vi olemassa videopätkä. Ja ihan mä, totta. joo, ja mä näin sen vasta ihan muutaman, muutaman tota, tai muutama vuosi sitten ja mä olin ihan yllättynyt, koska mä en muistanut koko, koko tilannetta. Mä en ollut todellakaan mitenkään nuori, et jo, et minä tein kolme vuotiaana ensimmäisen kappaleen. Tällaista mä ei mitään tietoa ehkä on tehnyt, ehkä en, mutta siinä mä olin ehkä sellainen parhaisteini. teini, teini. Soitin kitaraa, mä olin saanut joululahjaksi kitaran ja tota, joo, se, se on olemassa, mutta en ole nähnyt itse asiassa kun vaan kerran sen videon, mutta että sellainen on. Eli silloin varmaan on tehnyt siitä ekan, ekan biisin. Eli siitä, siitä on lähtenyt sun säveltäjän ura? Joo, mutta se on ollut tosi vähän niinku, mukana, mukana mitenkään. Et mä en ole sitä niinku, koskaan tietoisesti ajanut eteenpäin, sitä niinku, biisin tekemistä. Et sit on syntynyt tai että on ollut pakottava tarve. Tämä on niin klisee, että on ollut pakottava tarve, ehkä elämäntilanne, joku, joku muu vastaava, että sitten on niin kuin, ottanut sen soittimen käteen ja alkanut tekemään. Ja ne ei ole ollut mitenkään tietoisia valintoja, että se on vasta niin kuin muutamia vuosia sitten, kun se on ollut ihan sellainen niin kuin, tietoinen valinta, että nyt mä alan tekemään tätä ihan kunnolla. Joo. Totta, sä harrastat kans aika paljon kaikkea muuta taiteellista toimintaa kuin musaa, niin, miten, niin kuin, mitä sä ajattelet sillä niin musiikista siinä mielessä taiteen muotona? Että, tota, onko sun mielestä musiikissa jotain sellaista, mikä on sille niin kuin ominaista tällaisen ilmaisun välineenä? Verrattu vaikka sitten, mä tiedän, että sä tanssit ainakin, toki sitten teet tekstiä mm -hmm. myös. Joo. Niin, tota... On, siinä on. Ja siis mä jopa voisin väittää, että siinä on jotain niin kuin lähimpänä jumalallisuutta ja olemista. Ja se on, siinä on, mä en, mä en osaa niin kuin sitä järjellä jotenkin äh, edes niin kuin käsitellä, että mikä siinä on, että se menee johonkin niinku korkeammalle tasolle kuin mikä, mikä muu. Toki, toki kyllä niin kuin tanssikin ja keollinen liike, niin se voi olla myös sitä, että voi ehkä irtautua kehosta ja se on, niin kuin, se on, myös jotain ihan toista todellisuutta, mutta jotain musiikissa on sellaista, että vaikka se, sitä tehdään myös niin aivoilla ja keholla ja kaikella, niin siinä on jotain, jotain niin suurempaa voimaa. Näin mä ajattelisin. Mä muistan jostain, niin kuin, en muista kenen niinku lainausta, mutta kuulee tavallaan sellaisen ajatuksen, että musiikki olisi semmoinen taiteen muoto, mikä puhuttelee siis niin arkkityyppejä meissä sellainen mm. niin kuin suoraan. Mun Joo. mielestä siinä on jotain, niin kuin, jotain hyvin totta, että se tuntuu siltä, että se ehkä ohittaa jotain sellaisia niin kuin rationaalisia sektoreita aika voimakkaasti meissä. Joo, mä en ole kuullut ikinä tuota ja itse asiassa voisin niin äkkiseltä allekirjoittaa heti, että siinä on jotain sellaista. Joo, ehkä se menee jonnekin syvemmälle. Joo, niin mun hetkessä. mielestä toi tuli sellainen, mikä mulla tuli heti Joo. mieleen tuosta, kun sä kävit puhuu siitä pyhän Joo, kokemuksesta joo. tavallaan niin Ja, ja liittää. se on, se itsekin sitä ehkä väl, välillä no, hämmentyy siitä, että, että sieltä tuleekin jotain sellaista, mitkä ei tavallaan tota, ilmene sit kumminkaan ihan niinku vaikka perusarkiminässä. Että, mm. et se on niinku tosi erilaista, mitä sitten kumminkin mm. sieltä suoltaa vaikka. Joo, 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 jo, mm. jo. joo. Miten, niinku tota, sulla menee? että tuleeko sulle jotain, mikä susta kumpuaa ulos, jonka sä kanavoit sitten johonkin vai tota, mitä miten se niin tapahtuu? On siinä, siinä on sitäkin. Ää, kyllä, kyllä mä ajattelen, että se on niin myös työtä, <laughs> että se on hyvin paljon sitä, mutta ää, no mä oon esimerkiksi silleen, että mä en, mä en ehkä – tykkää alkaa työstää asioita, jos mulle ei ole jonkinlaista inspiraatiota. Että mä koen, että sitten jos mä en ole vaikka pitkä aikaa sitä tehnyt, niin ne johonkin silleen kasautuu ja sitten ne tuleekin niin kuin sit ulos, kun on sen aika tai on tilaa sille. Mulla ei ole niin kuin vakiintunut mitään sellaista, koska mä koen, että mä oon tehnyt myös niin vähän aikaa viisejä, ettei ole mitään sellaista vakiintunutta työskentelytapaa, mutta se saattaa lähteä tunnelmasta, riffistä, ää, ää, ajatuksesta. Ja sitten on niinku niitä myös sellaisia perusjuttuja, että joskus se biisi vaan tulee niin ulos kokonaisuudessa Ja tällaista mä oon myös kuullut, että nämä niinku samat toistuu eri, eri tota, tekijöillä ja, tai artisteilla tai millä taiteilijoilla. Joo. Miten, tota, miten niinku teksti ja musiikki sulla niinku suhteutuu biisin tekemisessä – Tuleeko sulla musa ensin, teksti ensin vai vaihteleeko se? Joo. <coughs> no mä kirjoitan kyllä erikseen, että Joo. kyllä mä kirjoitan niin kuin ilman, ilman musaa. Äh, voisin tehdä sitä enemmänkin, äh, mutta kyllä se tunnelma, että mä haen, haen tuota varmaan sen takia, kun on niin kauan soittanut klassista musaa ja muuta, että se musiikin tunnelma on itselle hirveän <coughs> helppo hakea sitä kautta ja sen kyllä tekee 2 ja sitten alkaa niinku sen, sen kirjoitusprosessin siihen päälle. Ellei sitten ole joku simppelimpi biisi, että se onkin se tarina jo tavallaan valmiiksi ja silloin se... Mutta se on hirveän paljon yksinkertaisempi sitten. Niinku, tullaan kuulemaan myös tulevalta levyltä esimerkiksi Humppa, joka on niin kuin silleen, että se on vaan niinku tullut ulos. Siinä ei ole ollut väliä, että onko siinä musaa vai sanoja, vaan koko tarina on tullut ulos. Niin just Tota, miten teillä menee öö, bändin kanssa sitten toi biisintekoprosessi sillä Tuot sä kuin valmiita aiheita bändille vai pallotteletteko niitä tosi paljon? Miten, vai onko tämä myös sellaista, että teillä ei ole mitään yhtä selkeää kaavaa siinä vai? Joo, tapahtuu? ei ole selkeää, kaavaa. Ää, aluksi on tuonut kyllä, koska mä olin ehtinyt tehdä kumminkin niitä biisejä ennen kuin tämä bändi alkoi kasantua niin siinä, tota, silloin ne oli jopa valmiimpia, koska mä olin tehnyt kaikki sovitukset ja näin musanteko-ohjelmilla. Öö, mutta silti ne tuli vaihtumaan tosi paljon, että ekan, ekan tota, äänitysprosessin aikana jopa kieli vaihtui. Ne, niinku, ne on muuttunut sitten bändin, bändin myötä paljon. Ja edelleen öö, ollaan tehty pelkästään mun biisejä, mutta nyt itse asiassa just viimeisimmät, bänditreenit. Mä itse haluan kokeilla sellaista, että ää, muut saa tuoda myös biisejä tai saa vaan siis on mahdollisuus, se on ihanaa, niin ää, sitten Aletaankin työstämään ihan alusta bändin kanssa, koska mä koen, että silloin voidaan saada vielä enemmän irti niistä tyypeistä, koska ne pääsee tekemään vielä enemmän omaa juttua, mikä itsellä on ainakin tärkeä, tosi tärkeä, että pääsee niin kuin sinne ytimeen. Eli johonkin kosketuksiin omien kokemusmaailmoiden kanssa, niin, niin tulee vaihtumaan myös. Voi olla, että seuraava levy on ihan bändilevyä. Katsotaan. Et, äh, toivon, että pääsee kokeilemaan mahdollisimman paljon kaikkia erilaisia juttuja. Mulla oli pakko tarttua tuohon, mitä sä sanoit. Tuossa sanoin, että kieli vaihtui jossain <tos> alkuvaiheessa. <tos> Oliko, Oletko sä tehnyt siis enkuksi? Joo. <coughs> <alukariin? tos> ja sitten jossain vaiheessa <coughs> vaihtanut suomeksi. Miks tota, miksi näin kävi? No kyllä se oli siis, englannin kieli oli sellainen peitekieli, että, että sitten jos – puhuu tai laulaa tai kirjoittaa suomeksi, niin se on niin paljon rehellisempää ja avoimempaa. Niin kyllä sitä silleen, että mä ajattelin, että se on vähän, että ei ihan uskalla sanoa silleen kunnolla, niin sitten valitsee sen englannin. Ja mä luulen, että siinä oli myös ihan sellaisia teknisiä juttuja, että vaikka, äh, koska mä en ole ikinä myös ottanut laulutunteja ja Äh, harjoitellut sitä niin kun, äh, artikulointia ja muuta, et ihan jo niin englanninkielinen niin ilmaisu, niin se oli jopa niin vaikeaa ja ei ollut itse tyytyväinen siihen, miltä se kuulostaa, että tuli silleen niin kun, <laughs> paljon ja ehkä sen takia. Ja sitten mulla oli myös haave, että et sitten kun pääsee tähän suomen kieleen tutustumaan ja on aikaa, aikaa niin tota, niin kyllä se oli myös tavoitteena niin kuin ottaa se haltuun, mutta sitten ei halunnut ihan peruslauseita suoltaa ehkä sieltä. En tiedä. Se on sellainen tutkimusmatka omaa äidinkieleen. Tota, mitä sitten, missä, missä vaiheessa tämä bändi on kasaantunut sun biisien ympärillä? Nyt tuntuu, että hirveän vähän aikaa sitten. Äh, 2014 loppuvaiheessa oltiin niin kuin en, ensimmäisellä poppolla. Joo, silloin, tota, silloin äänitettiin eka demo, joka päätyi myös musavideoksi jopa, vaikka jäi ihan demoasteelle. Ja sitten 2015 oli eka keikka, niin si silloin, joo, muutama vuosi sitten. Tota, sitten teillä on nyt tälle uusimmalle levylle niin vaihtunut jonkun verran tota, kokoonpano bändissä. Mitä se, tota, miltä susta tuntuu, että miten se on vaikuttanut meininkiin? No tosi hienosti. Ää, mä en osaa niitä verrata, koska ne on tosi erilaisia ollut ja sitten ää, siitä ei osaa sanoa, että – koska itsekin on niin paljon kasvanut tässä matkan, matkan varrella, että, että mm, tällä hetkellä tuntuu, että on – on niin kevy, kevyt ja hyvä meininki. Ja oli edellisessäkin, mutta sitten varmaan myös silloin niin kuin itsellä liittyi siihen vielä sellaista niin uutuuden painetta ja vähän niin epämukavuutta ja näin. Mutta nyt tuntuu, että sitä epä, se epämukavuus on kadonnut siitä ja se on, se on todella nautinnollista. Minkälaisista tota, tunnelmista sit noin muuten tämä tälle tekeminen on... Niin sulla lähtenyt? Ja se, niin kuin, siltä, että oliko sulla jotain sellaista tematiikkaa tai jotain – muuta, mitä sä halusit tähän tuoda sillä erityisesti vai onko nämä sellaisia asioita, mitä ehkä sitten – huomattavissa sitten jälkeenpäin niin kuin usein tavallaan, että sä teet jotain ja sitten huomaat, että – tiedät sä niin mm. tiedostamatta jotain asioita, on manifestoitunut yeah. sillain siihen? Uh, no siis mun täytyy sanoa, että tämä levy on jopa sellainen, että – Öö, mä en tätä niin kuin haudutellut mitenkään hirveän pitkään ja mulla oli enemmän sellainen tarve, että tuossa tulee ole kappaleita, jotka on niin kuin jo aika paljon vanhempia ja sitten jotain, jotka on niin kuin ihan uusia. Että se on sellainen sekoitus, sekoitus vanhaa ja uutta ja mulla oli vaan niin kuin tarve saada tehdä nopeasti toinen ja kehittyä sitä kautta, koska mä koen, että nämä prosessit aina kehittää ja kasvattaa niin paljon, että sitten – Ehkä voisi olla, että nyt seuraavaan levyyn sitten, tai tätä seuraavaan niin pitää pidemmän tauon, koska nyt niin kuin tajuu taas enemmän asioita. Että toi oli niin kuin vähän niin kuin sellainen jatkumo sille seuraavalle tai sellainen häntä, joka vaan niin kuin nyt, nyt ulos, että ei, ei siihen enempää niin keloillut sitä. Me voitaisiin mennä tuohon vähän syvemmälle tähän levyn prosessiin, mutta tota, kutsutaan toi – Tuottaja Tuomas tähän paikalle sitten kolmanneksi juttelee tähän pöydän äärelle.